Nyt mä oon leikannut teille, Viki ja Mäkkäri, tällaisia pieniä makupaloja. Hetkinen, ei oo kaikkea. Ei kun noi on samaa munkkia, niin kyllä ne menee tosta. Kun nakit ja muussi puuttuu. Jumakanga! Tässä on tää maksalaatikkohyytelö ja koostumushan on täydellinen. Tää on onnistunut tosi hyvin tää hyytyminen tässä. Ei kun mä arvioin ulkonäköä kaksi. Se on onnistunut oikein hyvin. Mulla on rusina täällä, mä en tietysti tykkää rusina. Ja koostumus näin lusikalla tuntuisi aika hyvältä. Nyt otetaan suutuntuma. Siis tää on vähän niinku juustokakku. Aika hyvä. Oikeesti! Onhan tää liivate vähän keventää tätä maksalaatikon makua, et puolukka sinne olisi pitänyt melkein liivatoida. Ei, tää on hyvä, mä otan toisen palan. Tää on hyvä. Tää on oikeesti aika hyvä. Hei, 1–5 sitten arvioidaan. Kyllä Mä annan vitosta. No älä sano vielä, kun palais nää tulokset. Mä annan yhteistulos. Älä nyt alla. Sitten Mikä se oli seuraavana? Pääkalopata. Minun tekemää pääkalopata. Eli tää on aika herkullinen. Tämän ruoan avulla mä oon kuule elänyt tuolla Kemiissä opiskeluaikana vaikka kuinka pitkään. Tässäkin koostumus on mun mielestä aika onnistunut, että hyvin se on hyytelöitynyt tonne. Katsotaan mitä. On vähän lypsästä ja suusta. Se on vähän iltanaisempaa, joo. Vähän liivate kyllä ikävästi, niin vie mun mielestä makua. Joo! Tääkin Siis mäkin laitoin tähän niinku puoli pussia grillausmaustetta, kun tätä tein. Niin... Mut kyllä tää tällainen nänissään syö. Eli niin, mikä Mitäs seuraava? sitten hernekeittohyytelö, no niin. Ohottaankin vähän löysähkö, eli tässä on koostumus jäänyt aika löysäksi. Tässä ei ole sitä liivatemaista. Hei, mä oon herneille allerginen. Syy maista vähän vaan. En mä pysty. Mä en... Sieltä semmoista liivatereunaa. No nyt muuten. Mä oon allerginen herneille, mä en pysty syömään tätä. Nyt on voin kertoa, että aika tujun seti oot tehnyt, Jens. Mä haistoin tätä hernaria. Tää on ulkonäöllisesti vähän heikko tää nakitemuussi sen takia, koska, tai sanotaan näin leikattuna, se toimii tommosena kokonaisena kakkuna, se on vaikuttavaa, kun toi nakki on Siis tämähän oli sisään. tämmönen vursti. Joo. Täällä on tämmönen ruskea kastike. No, hyvä matka. Kiva, kun tässä on semmonen liivote. Tässä on mukana tuo... No niin. Äiti auttaa. Yllättävän paskan makuinen. Miten liivotekkalu? Aivan hirveä toi muussi. Muussi, joka on liivote. Se ei mukaan toimi. Kiva, hei. Oho. Mä tykkäsin ulkonäöstä. Älä lähde. Lähti Syrjä lentää. Ei kun pakko ottaa vettä väliin. Ja toi on makeen näköinen, kun noi munkit on vähän turvonnut tuolla liivatteessa, niin toi on hienon näköinen toi kakku, että koostumus on hyvä. Tää on ihana. Onko ihan? Tää on hyvä. Onko? Tää on Tämä hyvä. on vähän niinku kaupasta saatua kakkua. Kyllä nää kaikki aika yllättävän slaimeja on. Ai.